Sitä oli pikkusen liikaa vauhtia. Huomenta vaan kaikille. Kello on melkein 1 tällä hetkellä, eli joku saattaa sanoa jo, että on päivä, mutta minä en. Ja kuten huomaatte, lokaatio on vaihtunut. Ja se täytyy vielä tähän sanoa, että mä en oo syönyt tänään vielä yhtään mitään, joten eiköhän korjata se tilanne aivan ensimmäisenä. Ai, pikku mölö ja pikku kinkkupiirakka on muuten mavullaan. Pikku zumppelit vielä tohon noin, ja mistä mukista? Ai että, on muuten. Ai. Joo, meikä valmistelee tästä tämän päivän, tai oikeastaan illan työpäivää. Perinteistä videoedittiä siellä olisi luvassa. Ja siirtelen klipit valmiiksi ja semmoista. Kiitos. Taas sitä ollaan menossa. Kyllä tää on yhtä liikkumista koko setti. Nyt on semmonen homma, että ollaan täällä jälleen. Mutta nyt on special moment. Bullas och chufes. Ai. Editit purkissa ja ei muuta kuin salille. Mitkäs tunnelmat? On kyllä niinku tyhjät fiilikset. Ja mentiinkö salille? Ei me menty. No eihän me menty. Vaan katsottiin ehkä Suomen paras YouTube-video tähän asti julkaistuista videoista. Nyt tuli extempore missio, nimittäin kaupassa käynti. Ei muuta kuin lähdetään suorittaa. Täytyy sanoa, että muuten on tiukka kauppalista. Toivottavasti mä unohan jotain. Saa nähdä. Tossa on meidän päivän kohde. Mr. Go-Market. Noniin, ollaan sisään. Noniin, ostokset suoritettu. Meni kädet sen verran täyteen ja taskut. Ei mahtanut kuvata tuolla yhtään mitään, kun ei kädessä riitä tila. Pitäisi olla joku POV-kamera tähän touhuun. Ja nyt ei muuta kuin takaisin hommiin. Katsotaan. Kai sitä voisi vielä vähän painaa hommia tähän iltaan. Se on aika mukava homma nimittäin. Täytyy sanoa, että vaikka ei menty salille, niin tehdään silti vatsalaukun venytystreeni. Nimittäin tämmöisillä tuotteilla ja tuote tekee jotain tämmöstä. Cheese. Ja jääkaapin ovikin on. On se melkoinen. On se melkoinen kaveri. Ai et tienettä. Ai, kun on maavullaansa. Ai. Ai, miten hyvältä voi näyttää. Päivän viimeinen kysymys. Miten se matikan koe meni? Kokkasitko vai olitko kokattu? No, pakko sanoa, että olin kyllä ihan vitun kokattu. Oli 5 tehtävää ja vastasin 3. Joo. Tai veikkasin 3. Jotkut vastaukset. Se on ihan semmonen juttu, että siihen voi ihan niinku päättää. Ja itse asiassa voi myös näyttää, mihin myös päätetään niinku. Oi että. Sillä rakentuu muuten kunnolla. Se on semmonen homma, että nähdään huomisen puolella taas ja ei muuta kuin hyvää yötä ja nähdään taas.